pelastajana. Moro. Mä oon harkinnut tässä elämäntapaa remonttia, että mulla on yksi pahe, mitä olen harrastanut tai tehnyt tästä juhannuksen jälkeen juhannuksesta asti. Ja se on nimittäin energiajuoman nimeltään patteri. Mulla on ADHD, tai oikeastaan mulla on toisen asteen ADHD. Ja mulla on lääkitys siihen. Ja kovakin lääkitys onkin. Mutta, batteri ja ADHD-lääkkeet ei oikein ole hyvä yhdistelmä, mutta kun mä oon vähän sillä pohjoistunut yhtiä, niin että mullakin pitää olla paheita, mutta se ei ole varmaan oikea pahe. Oikea tapa se purkaa, mä oon viitekäyttäjä. Viikonloppuisin maksimissaan 3. Täällä on joku toinenkin, tai pitääkö paita olla ollenkaan, mutta se on nyt ollut vähän niin kuin mun pahe, ja en ole tyytyväinen siitä ollenkaan, ja niin kuin sanoin, että mä oon vähän semmoinen viitekäyttäjä, mutta tänä aamuna vain se totuus tai se asia, niin se tuli vaan niin kovaa kasvoille, kovaa niin isku kasvoille. Se totuus vain tuli tuli niin lujaa kasvoille, että se niin pysäytti muuten se pysäytti noin. Ihan niin seinä, että se batteri on millään tavalla terveellinen vaihtoehto, eikä tiedäkö. Ei ole hyvä juttu, mun kolluneita sairauksia, mielenterveysongelmia on niitäkin, mutta terveyden kanssa on ollut isojakin haasteita ja batteri ei varmaan edistä millään tavalla sitä, niin että se on ei edistä sitä ja edesauttaa se kovin paljon, että mä lopetan kokonaan tämän juominen, mutta se todellakaan ei ole helppoa. Se todellakaan ei ole helppoa. Sen mä voin sanoa, mutta pakko yrittää. Kun mä olin ennen juhannusta, niin korkeintaan 2 vuotta juomatta batteria. Mutta kun mä olin juhannuksena kuskina, niin se oli yksi kerta ja se alkoi tiedäkö semmoinen niin putki, että mä juon batteria. Mullahan meni juhannuksen jälkeen ainakin 7 batteria päivässä. Ja mulla oli silloin juhannuksen jälkeen, kun mulla oli vähän rahaa enemmän. Mulla oli 54 batteria isotelkkiä kaapissa. Mä oon juonut ne kesäaikana. Ja nyt joudun vain viikonloppuisin korkeintaan 3 viikonlopun aikana, eli 3 päivässä. Nyt on vaan pakko myönnettävä itselle se tosiasia, että batteri ja energiajuomat ei ole todellakaan mun juttu tai ei sovi mun lääkkeiden kanssa eikä mun ADHDn kanssa. Että on pakko vain tyytyä tiedäkö kofeiiniin tai kahviin ja tämmöisiä, mutta ei mitään tiedäkö tämmöisiä hyvin kofeiinipitoisia juomia, niin kuin energiajuomat ja kaikki tämmöiset näin, niin ne kyllä oikeasti pitää jättää pois. Ja mulla onkin kovaa taistelua ja kovaa työmaa siinä, mutta pakko ainakin yrittää näin. Niin. Eihän tämä mitenkään helppoa ja ei ole helppo käydä tätä läpi ja helppo myöntää itselle tätä ongelmaa. Mutta se elämäntapaan muutos alkaa siitä, kun sä myönnät sen ongelman itselle, että minussa on se ongelma, että mä en tiedä, kun pysty sanomaan patteille ei, tai että aina kun mä käyn kaupassa, niin aina tiedä, kun menee
patteri hyllylle, ottaa vaikka 5 tölkkiä siitä ja juo näin. Mutta se ongelma niin ratkaisu alkaa siitä, kun sä myönnät itselle sen, että olet riippuvainen jostakin tupakka, huume, alkoholi, mutta mulla se on patteri. Niin se ongelma alkaa siitä ja se, sen eteen oikeasti pitää tehdä töitä, ihan hemmetisti töitä. Mutta mä oon valmis tiedäkö yrittämään, että mä haluan päästä kofeiiniin niin patterista eroon ja energiajuomista eroon hinnalla millä hyvänsä. Ja tämä on ainakin alkuvaihe, että mä pystyn ja mä voin tehdä viikon päästä uuden videon tähän liittyen, että että miten onnistunut viikon kuluessa tämä näin. Mutta siitä tulee videosta myöhemmin. Mutta näillä eväillä minä eteenpäin. Moro!